JOT-hankkeessa kehitetään maakunnallista asiakaslähtöistä oppimis- ja työllistymispolun toimintamallia yhdessä Riverian, ammattiopisto Luovin, Joensuun kaupungin taitamoiden ja työpajojen kanssa. Hankkeessa työpajalla olevalla valmentautujalla on mahdollista ohjautua ammatillisiin opintoihin matalalla kynnyksellä ja suorittaa vaikkapa yksi tutkinnon osa ja aloittaa opiskelut siitä. Opiskelijan on mahdollista ohjautua työpajoille, mikäli opinnot eivät etene. Työpajalla opiskelija voi tehdä tuetusti opintoja koulutussopimuksella. Näin ehkäistään opiskelijan opintojen keskeytymistä. Työpajojen työtehtäviä opinnollistetaan hankkeessa eri menetelmillä. Tavoitteena on luoda yhdessä työnantajien kanssa seinätön malli, jossa asiakkaamme voivat työpaikoilla tehdä oikeita työtehtäviä tuetusti. Samalla jalkautetaan olemassa olevia vaativan erityisen tuen toimintamalleja työpajoille ja työpaikoille. Työhönvalmennusta käytetään ohjauksen menetelmänä hankkeen toteutuksissa ja tällä tuetaan opiskelijan työllistymistä opintojen jälkeen. Meillä on JOT-hankkeessa mukava meno ja tekevä meininki. Ota rohkeasti yhteyttä.